Tervetuloa MMU-studioon. Tämä on syvä analyysi ja analyysimme kohdistuu tällä kertaa Leijonien eilisen pelin loistavaan kolmanteen erään ja sen virtaukseen. Ensinnäkin tässä nyt selitämme O.P. Yrjähekin kanssa. Tervetuloa O.P. Kiitos jälleen. Selvitämme, mitä on virtaus ja mitä oli ja miksi Leijonien virtaus oli niin hyvä Slovakia vastaan, että Slovakia ei käytännössä saanut takaajovaihdetta ollenkaan päälle, vaan Leijonat voitti maalipaikat 7-0, ei antanut mitään saumaa tavallaan Slovakialle pyristellä takaa ohi. Tämä on uutta suomalaisessa jääkiekkoilusta. Meillä löytyy se konsti. Ja mikä se konsti vähän on, niin kuin kerpa OP? No, kiekkokontrolli enemmän meillä, mutta ennen kaikkea pitää ajatella sitä pelin virtausta. Mikä on meidän Suomelle tässä tapauksessa omalle joukkueelle fiksu virtaus? Kyllä. Ja mä heitän nyt tästä tämmöisen niin kuin ihan rautalankamallin, että mitä se on semmoinen kuin pelin virtaus? Se on sitä, että Suomi hyökkää tietyllä tapaa. Se, miten Suomi hyökkää, se pakottaa tai pakotti Slovakian puolustamaan tietyllä tapaa. Slovakia voi hyökätä haluamallaan tavalla tai miten tahansa se hyökkääkin, niin siihen on vaikuttanut se, miten Suomi on hyökkää. Tulee Slovakian hyökkäys ja sitten taas Suomi riistää ja Suomi hyökkäys. Eli tämä pelin vaihtelu päästä toiseen, se on virtaus. Ja sitten me otamme kantaa siihen, että mitkä on niitä laatutekijöitä, mitkä on hyviä laatutekijöitä, mitkä on huonoja laatutekijöitä. Aloita OP meidän pelin Jalosen Leijonien hyökkäysvirtauksen hyvistä laatutekijöistä. Oletetaan, että esimerkiksi vaihto kesken. Suomi järjestelee täsmällisen viivelähdön täältä omasta päädystä. Lähdetään viiveellä, ylitetään keskiolle kiihtyen. Siellä on kolme rintama. Kerran pakkin tuen täällä sinisellä, päästään kulmapeliin, pelataan kulmapeliä. Ei ehkä tuu maalipaikkaa, mutta väsytetään vastustajan pappia. Ne joutuu, meillä on hyvä kenttätasapaino kulmapelissä, vastustaja saa kiekko, me päästään antamaan niiden paine. Ne joutuu laittaa norsukiekon keskialueelle. Meidän pakit menee kiekkoon ja siitä voidaan keskialueelta nopea kääntö, joka kenties tuottaa maalipaikan ja maalin. Ja nyt ajatellaan monesti sillä tavalla, että olipa hieno nopea. Niin, olipa nopea, hieno. Olihan se. Mutta mikä sen taustalla on? Arvo on siinä, että meillä oli täällä viivelähtö, se meidän edellinen hyökkäys, kulmapeli, jatkokarvaus, dumppi ja siitä maali. Eli yhtä lailla me voidaan ihalla tätä viivelähtöä täällä kuin sitä nopeata keskialueen kääntöä. Kyllä, molempia tarvitaan tavallaan. Se on se meidän Kyllä. pelin nerous siinä, että et sitten taas semmoinen peli, missä mennään koko ajan nopeasti, niin ei välttämättä synny ne hyvät kulmapelit, mitkä sitten synnyttäisi taas vastustajan purun ja se meidän nopean käännön joko pelin puolelta tai sitten ristipistolta ei, ja näin. Ei ainakaan synny sellaisia tasavoimaisia hyviä hyökkäyksiä, mikä äsken kuvattiin, että tuossa keskiolueet nopeasti lähtee. Joo. Otetaan sieltä, kun mainitsit tämän tasavoimaisen hyökkäyksen, niin meillä on nyt aika ankaraa. Me toistetaan tässä kohtaa pikkusen on itseämme. Mutta löytyy, otetaan grafiikka 3 sieltä. Otetaan just tämä grafiikka, näytetään sitä lähemmin, että miksi meillä on se, että jos koko ajan hyökkäisi vaan nopeasti, niin mitä sitten tapahtuu? Ota terävästi tuohon kiinni. Niin, no 88% on alivoimaisia hyökkäyksiä, mikä ei voi olla hyvä. Pitää olla erittäin lahjakkaat yksilöt, eikä mistään löydy, kun niin tasaväkiset on joukkueet kuitenkin MF-tasolla. Niin, etenkin kun mennään sinne finaalia kohti. Etenkin kun mennään sinne, niin kyllä pitää olla laatutekijät hyökkäyksessä kunnossa, ettei tule yllättömän määrän alivoimaisia hyökkäyksiä. Joo. Nyt vilautetaan semmoista kuin grafiikka 1, voidaan käyttää täällä meitäkin välillä kuvissa. No mennään suoraan tähän, niin tässä on huolestuttava luku nyt Leijonien osalta, missä on huomattavasti parannettavaa. Luku 28 tässä Total Scouting-analyysissä tarkoittaa sitä, että Leijonat Slovakiaa vastaan harrasti tällaisia purkukiekkoja, siirtokiekkoja, norsukiekkoja peräti 28 kertaa. Ja eikö tämä ole yksi tekijä, mikä heikentää tätä virtausta? No ehdottomasti. Oletetaan, että täältä joku pakki, meidän pakki, laittaa ahdistettuna kiekon pois. Niin jos sen saakin Suomen pelaaja täällä, niin se on heti alivoimaisessa. Täällä on 1-2, tuolla tulossa takapaine 3. Vastustaa lähellä. Kyllä. Ei voida puhua järjestelmällisestä hyökkäämisestä. Kiekko jää vastustajalle, joka lähtee seuraavaksi hyökkäämään. Tämäkin asia parani huomattavasti sinne kolmatta erää kohti. Mä otan nyt kiinni semmoisesta tilanteesta, mitä ensimmäisessä erässä oli valitettavan paljon. Peli lähti erittäin heikosti liikkeelle Suomen osalta sillä, että Suomi oli täällä, jos katsotaan taktiikkataulua, tänne pyörittänyt kulmapeliään.
kohtuu pitkä kulmapeli. Sieltä Slovakian pakki kiskaisi, nimittäin Slovakiallakin oli. Katsotaan paljon Slovakialla oli näitä purkukiekkoja tänne. Katsotaan se ykkösgrafiikka. Peräti 47 oli näitä, että kun joukkue sai kiekon, niin kiskaisi sen vaan tuonne keskialueelle. No meillä oli paljon semmoisia tilanteita, taitavia pakkeja. Oli Mäenpäätä, Niskalaa, kumppaneita, Salmelaa, meni äkkiä tuohon kiekkoon. Toinen pakki tuli hienosti tänne. Nippa nappa meiltä ehtii täältä paitsiosta pois, pelaajat, tulee paine tohon. Niin täältä nämä meidän pakit käänsi heti tohon noin ihan surkean kiekon tohon laitaan. Ei tästä synny peliä. Näitä oli paljon. Sitten oli kiekkoja purettiin täältä laidan kautta ykkösellä, kun sen sijaan täältä pitää vetää tänne pakille. Toinen pakki kenties nostaa. Mahtaako pudottaa vielä kerran tonne? Jos ei sieltä löydy, niin viedä vaikka maalin taakse. Kyllä. Mutta tämä oli se heikko alku. Ja meidän pelissä, Jukka Jalosen pelissä, löytyy näitä hidastuksia. Kyllä. Tai sitten tänne viiveeseen meneminen, mutta siihen ehkä palataan joskus myöhemmin. Kyllä. Otetaan sitten semmoinen mielenkiintoinen asia, että kun oli kiekkokontrolliprosentti lopulta kääntyi Leijonille, kyllä, niin otetaan sieltä kulmapeliä vähän, eli grafiikka 2. Pistäs OP tuohon noita pelaajia vähän siihen kulmapeliasetelmaan, niin Suomelle ei ole varsinaisesti kulmapelistä nyt paljon maalipaikkoja, niin kuin tästä nähdään. Mutta mä voin ottaa hetkeksi tänne puheet itselleni. Nimittäin mä selitän sitä asiaa, että kahdessa ensimmäisessä erässä Suomen kulmapeli oli aika vaativa. Se tapahtui tavallaan sieltä yhdestä kulmasta koko ajan. Mutta kolmanteen erän OP näyttää, että mitä siinä alkoi tapahtumaan. Ja vaikka palataan niihin maalimääriin, siellä on ne päätypelin kautta, jos saadaan tänne se grafiikka vähän niin kuin lähemmäksi, niin syvältä päädyn kautta kuvio, 3 maalipaikkaa, maalin edestä riparita ohjaus vain yksi paikka ja yksi paikka sitten tuolta niin kuin yläkuvion kautta, mutta näiden kulmapelien ainoa tehtävä, kun puhutaan tästä virtauksesta, ei ole vain maalin tekeminen ja siitä OP jatkaa. Niin, nyt tuossa maalipaikkoa ei tullut niin paljon, mutta mikä oli hyvä, niin virtauksen kannalta me saatiin, täältä näkyy nyt näkyy muutama syöttö tänne. Täällä oli tämä kolmas hyökkäjä aika ajoin täällä painottamalla puolella. Itse asiassa oli monipuolista kulmapeliä. Välillä se oli tuolla, välillä se oli täällä. Mutta saatiin syöttö tänne. Tää pääsee jatkaa kiekkoa. Kulmapelin pituus kasvoi. Tuli pidempiä kulmapelejä. Slovakian pappiviisikko väsy. Ja kas kummaa, silloin kun menetettiin kiekko, me oltiin kenttätasapainoisesti. Täältä kenties tuli pakkipakkilevitys ja täältä löytyi taas uusi painottamalta puolella oleva hyökkäjä. Se pystyi antaa painetta. Karvattiin monta kertaa se kulmapelissä menetetty kiekko takaisin. Mm. Ja kun kävi sillä tavalla, että Slovakia jossain vaiheessa kiekon, ne joutui dumppaamaan norsulla sen tonne, milloin pelin virtaus on juurikin sellainen, mitä meidän peli kaipaa. Kyllä, ja kolmannessa erässä niiden dumppauksen jälkeen me ei enää dumpattu tuonne takaisin. Kyllä. Ja nyt ei tarvitse ihmetellä, että näin voimakas, taitava Slovakia, joka niin kuin sanotaan, ja entisen suomalaisen jääkiekkoilun ongelma oli, että siinä kolmannessa erässä hirmu vaikea suojella sitä johtoa. Niin. Mutta nyt kun lähdettiin hyvillä viivelähdöillä, hyökkäys kiihtyi, pitkä kulmapeli, niiltä väsyneet satanit kumppanit ei päässytkään sieltä mihinkään vastahyökkäykseen. Ei muuta kuin vaihtoaitio. Niin, vaihtoaitio huilaamaan, niin. Ja sitten sieltä otetaan uutta löylyä sisään, niin tämän, onko sinulla siellä jotain vielä kerrottavaa, kun silmä katsoo sinne? Niin, että ne erät, mitä Suomi hallitsi, eli eka ja kolmas erä, niin norsukiekkoja oli Suomella ekas eräs 5 ja kolmannessa erässä 10, mutta kakkoserä, mikä oli virtauksen kannalta sitä huonoa, niin oli 13. Niin. Ja vielä kolmannessa erässäkin siinä viimeisellä 2 minuutilla, missä ihan ei taiteen sääntöön mukaan suojeltu johto, niin tuli, niin, ainakin 5-6 tuli niitä purkua sillä, että jos siinäkin vielä olisi pidetty kiekkoa, niin sitten olisi ollut sanotaan täydellinen erä, mutta onhan se rajua, että Slovakia jätetään nollaan maalipaikkaan, ja itsellä Leijonilla on kuitenkin 7. Että, kolmannessa kyllä. Että mä uskon, että tämän kautta nyt taas pikkusen ymmärrys siitä, että mitä on virtaus, mitä on kiekkokontrolli. Leijonille ensimmäisessä oli kiekkokontrolli hallussa, toisessa ei, kolmannessa oli. Ja pala palalta näin ymmärretään, että kun on suotuisa virtaus meidän pelin keinoilla, niin se ei ole puhdasta nopeita hyökkäämistä, vaan siellä on niitä kaikkea. Siellä on eniten nopeita, mahdollisimman vähän puolinopeita, että pelataan pakkipakkia ylös. Ja sitten riittävä määrä kontrollihyökkäyksiä, eli näitä HVP-hidastuksia, viiveitä ja palautuksia.
Monipuolista tilanteeseen sopivaa hyökkäysrytmiä. Näin. Ja voidaan olla ylpeitä leijonajoukkueesta, etenkin tästä kolmannesta erästä. Mennään turnauksessa maltillisesti myös näiden syväanalyysien kautta eteenpäin. Moi moi!